Meillä ei ole yksin tarpeeksi valtaa. Kenelläkään ei ole. Yksin. Kenelläkään ei ole tarpeeksi yksin valtaa nostattaa suomalaista ruokaketjua seuraavaan kukoistusaaltoon. Meillä kaikilla yhdessä on. Suomeen on kehittynyt pitkän ajan kuluessa omintakeinen ja kekseliäs ruokakulttuuri. Ei ihan sattumalta, vaan tekemisen ja kokeilemisen, tieteen ja yritteliäisyyden tuloksena, välillä pakon ja puutteen ohjaamana. Ruokakulttuurimme on kasvanut yhdessä tekemällä. Suurelta osin ihan tavallisten ihmisten omin voimin, kokeillen ja toisilta oppien. Itse tehty on usein parhaaksi koettu. On helppo arvostaa ruokaa, jonka tietää. Rakastaa ruokaa, jonka tuntee. Suomi on runsaassa vuosisadassa noussut Euroopan köyhimmistä maista vauraimpien joukkoon. Olemme tänään maailman vakain maa. Meidän ei kannata jumittua menneeseen. Ja meidän ei kannata unohtaa menneestä kumpuavaa omaa tarinaamme. Oma tarinamme elää ja muuttuu joka päivä. Me vaikutamme siihen, muut vaikuttavat siihen. Se on meidän tarinamme, joka samalla kytkeytyy maailman tarinaan. Ruoka läheltä ja ruuat maailmalta löytävät reittinsä samoille lautasille, kaikkialla. Ideat, tarinat ja tavarat ylittävät kaikki rajat. Digitaalisessa maailmassa rajoja ei edes ole. Pelon vastavoima ei ole rohkeus. Pelon vastavoima on rehellisyys. Tarvitaan tahtoa tarkastella rehellisesti ja yhteistuumin sitä, mitä me suomalaisessa ruokaketjussa osaamme. Mihin me voimme todella vaikuttaa. Tarvitaan rohkeutta muuttaa niitä asioita, joita voimme. Tarvitaan kykyä ymmärtää, mikä on meille mahdollista nyt ja seuraavaksi. Yhdessä meillä on tarpeeksi tietoa ja taitoa, kykyä ja ymmärrystä kurottaa kohti sellaista tulevaisuutta, jossa Suomi kipuaa maailman kekseliäimmäksi, kiinnostavimmaksi ruokamaaksi. Se ei ole utopistinen haave. Se on jo lähellä, vaikka vielä emme siellä ole. Me kaikki pystymme teoillamme vahvistamaan ja vauhdittamaan kehitystä, jolla nostamme suomalaisen ruoan huipulle. Tehdään Suomesta kekseliäin ja kiinnostavin ruokamaa koko maailmassa. Yhdessä. Rakasta ruokaasi tunnessa.